Kiitoksia. — Edustaja Rantanen, Mari. Arvoisa puhemies! Vähän samaan tapaan kuin edustaja Kauma tässä sanoi, niin suhtaudun tähän vähän kaksijakoisesti, koska tässä todella on näin, että vasta kun matkan järjestäjä on konkurssissa, niin voidaan korvata. Ja nythän tilanne on se, että matkailuala Suomessa on erittäin suurissa vaikeuksissa, erittäin suurissa vaikeuksissa. Ja se huoli, mikä tähän liittyy, on ensinnäkin se, että tämä todella tarkoittaa sitä, että yritys on konkurssissa ennen kuin varaaja palvelun ostaja saa korvauksia. Mutta sitten toinen asia on tämä, että tähän on varattu tämä 2 miljoonaa euroa nyt tässä lisätalousarviossa. Ja se huoli on minulla ainakin se, että tässä ei ole tehty näitä vaikutusarviointeja, että onko tämä taso edes niin kuin siellä päinkään, missä kuuluisi olla, kun jos oikein luin tällä viikolla, niin Finnairilla esimerkiksi on tällä hetkellä sisällä noin 40 miljoonaa euroa matkustajien rahoja, joka ei toki tähän liity, koska Finnair ei ole konkurssissa, mutta huoleni liittyy siihen, että kun tämä on nyt toinen lakiesitys, mikä tässä lisätalousarviossa on, jossa ei vaikutusarviointeja ole, niin olisi tietysti kiva kuulla, että onko tämän tyyppinen lainsäädännön tekeminen kovin fiksua siinä mielessä, että kuultaisiin paremmin, mitkä ne vaikutukset on, mitkä ne tarpeet on. Eli ministeriltä kuulisin tästä mielelläni, ja kyllä kai lähtökohta on se, että tavalla tai toisella koko EU-alueella on kyettävä tekemään sellaisia ratkaisuja, jotka mahdollistaa terveysturvallisen matkailun. Nimittäin nyt tällä hetkellä Suomesta ei juurikaan oma Finnairimme lennä, mutta sen sijaan monet muut lentoyhtiöt lentää edestakaisin pitkin Eurooppaa, ja minusta tämä on se asia, mikä nyt täytyy ensisijaisesti ratkaista. Kiitos. Kiitoksia. Edustaja Piirainen. Arvoisa puhemies, tämä on